kannalta määrättyyn kohtaloon. Viime kerrasta selvittyäni minäkin aloin uskomaan siihen. Panelistien arvuuttelut ovat hykerryttäviä, varsinkin kun olen yksi maan googlatuimmista viikingeistä. Toi Tarja Halonen niin kuin hämmentää mua. Nämä arvaamattomat merenvoimat, jotka nielevät miehiäni aaltoihinsa jatkuvalla syötöllä kuin ahne musiikkibisnes. Taistelukentille matkatessani keskityn tiiviisti ajattelemaan lemmykilmisteriä. Kuka ei ajattelisi lemmyä? Mä ajan koko yön. Niin kuin Roy Orbison, mun sydämeni lyö. Se aivan hervoton jo on. Lähin liikkumaan, valot vilkkuvaan, tyysin tanssimaan sua, baby. Tää on huikeaa, juuri oikeaa, astrofysiikkaa välillämme. En tiedä ees, miss mun autoni on, mut sun kanssas, baby, se on tarpeeton. Mä ajan koko yön. Mä en ole varma enää, tää ääni on. Niin kuin Roy Orbison, mun sydämeni lyö. Se aivan hervoton jo on. Mä ajan koko yön. Mä ajan koko yön. Valu kyytiin! Mä oon ihan sikakova. Mä oon ladattu, on kiven hakattu. Suhun rakastun tänä yönä. Muut kuumottaa, etkä unta saa, mut et kuitenkaan sitä myönnä. En tiedä ees, miss mun autoni on, mut sun kanssas, baby, se on tarpeeton. Mä ajan koko yön, mä ajan vaan ja uudestaan. Mä löydän öisen puuhamaan, eikä muuta tarvikkaan. Sano vaan, jos hidastaa sä tahdot, niin höllään kaasujalkaa. Meil on aamuun asti aikaa. Mä ajan koko yön. Niin kuin Roy Orbison, sydämeni lyö. Se aivan hervoton jo on. Mä ajan koko yön. Mä ajan koko yön. Hyvä taistel viikinki! Siinähän on, ja annetaan isot aplodit Masked Singer Suomen tanssijoille. Ihan mielettömiä tanssijoita. Upeaa. Mutta miten on, hyvät panelistit, koettiinko ahaa elämyksiä? Jenni Kokander ainakin näyttää siltä, että kyllä, tähän veneeseen minä hyppään.